Mä sanon pettymyksille, ei tänään. Mä sanon eheytyksille, ei tänään. Onks meidän onnellisuuden salaisuus kipu ja elämän traumat? Kai meidän onnellisuuden salaisuus on sisu ja selkäsauna. Mä oon kyllästynyt näihin mikroruokiin ja mun Renaultin katsastusmaksuihin. Mulla ei oo aikaa tuijottaa mun silmäluomiin. Siis on koukus viinaan ja tabuihin. Ja mä toivon, et joskus vielä olen vapaa.